No tässä sitten vielä meidän ryhmille, niin mä löysin mun Google-fotosta, kun mä aikaisemmin vuosina käyttänyt sitä ja olen ollut innokas valokuvaaja, niin, niin mä kerron, tässä on ehkä 10 kuvaa tästä Kaustisen evankeliointimatkasta, jossa siis Jumalan armosta 100 ihmistä on tullut uskoon Jeesukseen ja mä olisin koskaan siihen kyennyt, mutta se on kiitos ja kunnia Jumalalle, että Jumala teki sen. Halleluja. No joo, niin katsotaan näitä kuvia, niin saanko se vielä isommaksi? No siinä mä kuitenkin olen menossa. 10 laukkua, sähkökitara on tuossa ja telttaa ja muuta. Ja oliko se semmoinen kärrykin, millä mä lykkäsin? Mä olen siitä ihan varma. Kyllä sen täytyy semmoinen kärry olla, jos on 4 pyörää ja sitten semmoinen, mistä lykätään niitä, minkä on ne muuttokärry tai sellaiseen. Niin kuin, ja sitten polkupyörällä oli mennyt asemalla, että se oli kumma, kun pinnat kesti, mutta se oli varjelus, että pinnat kesti. Polkupyörän pinnat siis. Tuossa on siitä asemalta, Seinäjoen rautatieasemalta tämä kuva. Silloin on, että Jeesus on Herra ja Jeesus R-Herren sivu, mutta ne on muuttuneet sitten nyt myöhemmin, kun nämä tehtiin mobiilipuhelin yhteensopiviksi, niin tuli biblecenter.se sitten. Ja se johtuu siitä, kun mä silloin olin mukana ruotsinkielisissä kokouksissa, niin mun piti laittaa semmoinen osoite, jotta ruotsalaisetkin ymmärtävät sen, koska sitten niitä videoita jaettiin ja niin edelleen. Niin sitten tuli yhdistetyt sivut tavallaan biblecenteri Jeesus on Herra. Näissä kuvissa on nuo vanhat. No joo. Eli mulla on sitten vielä kameraa statiivi, että se sitten otti aika laukaisuun tuon kuvan. Ja tämä saattoi olla ekat kuvat vielä filmikamera aikaa. Mä luulen, että mä tuolla matkalla vasta sitten sain ostettua sen digikameran, niin mä muistelen, että mä oon saanut työttömyyskorvauksia halpahallista sitten ostin jonkun digikameran Kaustisella. Usko on tullut mies Kaustisen keskustaa silloin ja ihan saa selvää, Jeesus olet. Ihan saa selvää tuosta laulun sanoista, mikä tuossa oli toi laulu. No kuitenkin usko on tullut, että on otettu kuvia. Ja tässä on tuo kuva, joka näkyy tuolla äskeisellä videolla. Tästä en pyrinyt näyttää nämä valokuvat, vaan tässä on sitten, tässä näkyy mun sen aikaiset laitteet, eli 30-wattinen taksiamppi. Tämä on vieläkin olemassa ja täällä on muuten pidetty nyt, koska se oli viime kesänä, kun se oli 2 vuotta sitten, ennen kuin COVID alkoi, niin täällä on pidetty semmoisella vuorella, oltiin täällä Tukholmassa, niin sitten seurakuntien yhteinen kokous, ja kyllä riittyy tämä Daavidin ryhmää, niin mä olin sitten palvelemassa, että tätä vahvistinta käytettiin, joka oli akuilla, ja myöskin tätä samaa mikseriä, joka on tuossa vielä, se on vieläkin mulla hyllyssä tuo mikseri, se toimii vieläkin, se on erikoista, se on yli 20 vuotta vanha. Siis semmoinen, joka toimii 2 nepparipatterilla 9-volttisella tai akuilla. Ja 3. sai Phantom Powerin sitten mikille. Ja sille mikselle on tuossa sitten oma batteripakki vielä. Eli siinä mun tavarat on. Tuommoinen kärry mulla on ollut mukana. Ja tässä nämä oli uskoon tulleita ihmisiä. Tuon naisen mä muistan, hän oli vankilassa oppinut siis näitä Jeesus-lauluja. Hän tuli uskoon Jeesukseen. No sitten. Eli Kaustisen keskustasta. Siellä yllä lukee Kauhava. Ja näin. Tuossa on se pankkiautomaatti, minkä vieressä mä ihan olin. En tiedä, onko tuo ihan sama autokin melkein. Kyllä se on sama auto, jossa näkyy auto. Niin tuossa on se pankkiautomaatti jono, niin nämä joutuu kuuntelemaan kaikki. Ja sitten tämä oli sen pääkadun varressa. Jumalan avaama ovi niin, että mua ajettu pois. Onko se mistään? Siinä on taas sitten uskoon tullut. Poikkeustapauksessa annoin pojan kokeilla mun kitaraa. Mutta se täytyy olla uskova, että mä en yleensä muuten antanut, että ei se ole oikein, että sillä sitten niin kun soitetaan jotakin maallista musiikkia mun laitteilla. Niin. Ja siinä myöskin sitten usko on tullut sitä, että mä oon sitten just niin kun aamulla 4 sieltä Kaustisen K-Marketin parkkipaikalta. Ja tuossa sitten tämä mun paikkani taas, nämä kaikki oli mukana ja silloin mä sain sitten autolla kulkea, lainataan tähän Kaustisen evankelista pariskunnan auto. Mä enää muista heidän nimiänsä, mutta he olivat silloin seurakunnan virallinen evankelista pariskunta. Ja siinä on mun tämä Fenderin kitara. Kiitos Jumala. Lauluja Jeesuksesta viikkoja sitten, niin siinä oli sanka mikki ja se toimi. Tuossa näkyy tuo mikseri vähän paremmin ja sen akkupaketit ja 30 wattia taksiamppi, missä oli oma moottoripyöräakku tai semmoinen
akku se toimii ehkä 4 tuntia ja sitten vielä lisävirtaa, niin saattoi toimia 6 tuntiakin. Siinä se oli se paikka. Tuli paljon ihmisiä uskoa Jumalan täysiteko. Tässä on yleisnäkymää, se on tietysti vähän suuttunen kuva, kun se on yöllä otettu, niin siitä. Siinä on se K-Marketin kauppakeskus ja näitä nuoria. Tämänkin pariskunnan muistan, juu, ovat tulleet uskoon Jeesukseen. Tässä ei muuta olekaan. Siinä ne kuvat vissiin olikin, vaan nyt loppu, että tämä oli mun Google-albumista löytyy sitten. Vaikka en mä sinne nykyään ole laittanut enää kuvia, mutta on ollut se käytössä joinakin vuosina. Näin, että täällä siis 100 ihmistä tuli viikossa uskoon, mutta sehän ei alkanut tästä, vaan se alkoi ihan pienemmästä ja sitten se alkoi Jumalan kutsusta ja se, että Jumala on suunnitellut tällaisen minun elämään. Ja nämä Jumalan kutsuthan on armosta, Jumalan valinnat ovat armosta, ettei kukaan voisi kerskata. Vaan se on Jeesus, joka on tämän kaiken tehnyt ja Pyhä Henki, ei on se koskaan kyynyt itse. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä.